Tai no kauttaaltaan koko peli oli niinku ulkopelillisesti hyvä, ettei tehty oikeastaan ei tehty oikeastaan ulkona kauheasti virheitä, että nollatilanteessa Itävallalla oli tänään ehkä vähän heikompi päivä, että tuota niin päästi liikaa vapaalle, tietää itsekin sen ja varmasti parantaa huomiseen, mutta muuten niin muuten kauttaalta aika hyvää tuota niin ulkopeliä. Ei vastustajakaan toki ehkä ollut tänään parhaimmillaan eikä tullut kauhean vaarallisia lyöntejä, mutta siis ne kaikki niin kuin kaikki kerättiin sieltä mitä pystyttiin, että sisällä sitten taas niin hyviä lyöntejä ja vähän huonompiakin lyöntejä, mutta niin tarvittavat juoksut aika selkeä kuitenkin 8-0 ja menikö 2-3-0 tuo toinen jakso, että ei tarvinnut tänään ehkä ulos mitata ihan kaikkea, että huomenna on sitten niin tärkeä päivä meidän osalta, että oikeastaan hallikauden yksi päätavoitteista Vimpelin veto ja voittaa se peli, niin siihen lähdetään nyt sitten latautumaan tästä ja hyvät palauttelut ja punotaan juonet siihen ja katsotaan sitten huomenna, että et se peli antaa varmaan sitten sellaisen niin kuin todellisen kuvan meidän tasosta ja että mitä pitää, mihinkä pitää jatkossa keskittyä, millä tiellä ollaan. Että katsotaan huomenna ja toivotaan, että huominen antaa sitten osviittaa tulevasta.